Stavangerista jatkettiin matkaa Lysefjordin vuonolle, joka on yksi Norjan iippisimmistä vuonoista. Kalliot nousee siinä 600 metriä pystysuoraan vuonon vieressä ylöspäin. Ihan käsittämätön mesta. Lysefjordilta jatkoimme matkaa Lagunenin lahteen Boknafjordissa. Tätä paikkaa meille oli suositeltu useiden norjalaisten purjehtijoiden toimesta. Aivan eeppinen, suojainen satama, jossa vietimme hauskan pari päivää purjehtien, grillaten ja ihan vaan hengaillen. Seurattiin viikinkien Pohjan tietä, eli siitä, mistä Norjakin on nimensä saanut, ja mentiin Avaldsnesiin. Avaldsnesissä on viikinkikeskus, ja oli tosi mahtavaa nähdä erilaisia taloja ja sitä yleistä asuinpiiriä, missä viikingit on aikanaan asuneet. Avaldsnesin jälkeen oli aika jättää Norjan lumihuippuista vuoret taakse ja suunnata kohti länttä. Vielä on paikotellen näitä rapumertoja täällä. Toivon mukaan enää kohta, kun päästään oikeasti avomerelle. Navigointia on monenlaista. Yksi tapa löytää tiensä Islantiin, Grönlantiin ja siitä Amerikkaan olisi varmaan seurata noita suihkuvanoja tuolla taivaalla. Siitä lähdetään Euroopasta kohti Jenkkejä. Mulla on ihan vieressä pensastasku. Se ei pelkää näköjään yhtään. Pensastasku merellä. Mitähän se söisi? Nyt näyttää keli vähän enemmän Pohjanmereltä. Tiukka sumu, pienet aallot, sumutorvi huutaa. Jossain tuolla olisi öljyporauslautta. Saukko keskellä Lervikin kaupunkia. Siinä se vaan asui veneen alla ja toimetteli omia hommiaan eikä meistä välittänyt mitään. Shetlandin historiallisuudesta kertoo se, että kauppareissua tuli vastaan broh, eli rautakautinen ehkäpä linnoitus. Lervikistä matka jatkui kohti Jarshofin muinaiskylää, jossa pääsimme eka kertaa kokeilemaan landausta hiekkarannalle Isosaarella.
been much darker in here then, as the roof would have been covered with peat, but the fire would have given out a faint glow, and seal oil was used in primitive stone lamps. Tuolla takana on Atlantti. Jos tästä lähtisi suoraan länteen, päätyisi Grönlantiin. Mutta tänään ei sinne, vaan tänään mennään Papasturin saarelle. Siellä pitäisi olla paljon erilaisia lintuja, ja niitä mä ajateltiin mennä katsomaan tässä Experience. Papasturilta löytyi aivan mielettömän upeita kalliojyrkänteitä, vihreitä nummia ja saaren keskellä oli hyvin semmoista Lapin-omaista maisemaa ja aivan ihanaa maastoa kävellä, kun pehmeä ruohikko tai kanervikko jousti jalkojen alla oikein mukavasti. Jakso kävellä koko päivän. Kaikki muut lampaat juoksi aina karkuun, paitsi nämä kaksi. Ne juoksi suoraan vastaan, koska ne halusi rapsutuksia. Vaikka tuulee niin, että tukka lähtee, silti oli mentävä pyykille. Purjehtimisessa on tärkeää, että malttaa odottaa oikeaa säätä. Eteläisillä tuulilla ei päästy eteenpäin, tai olisihan sitä päässyt, mutta ei se mukavaa olisi ollut. Joten odotettiin St. Niniansissa, kunnes tuuli kääntyi vähän itäisemmäksi, jolloin ei tarvinnut hakata vastatuuleen, vaan sai mennä hyvällä halbiksella eteenpäin. Monen päivän odottelun jälkeen oli vihdoin myötäinen tuuli, joten nyt päästiin tänne Fair Islelle etelään. Ja tämähän on tunnettu niin linnuistaan kuin villavaatteistaan. Ja täytyy sanoa, että oli reissun peräyttivät maisemat myöskin. Että jylhiä kallioita, vihreitä kukkuloita. Aika samanlaista tavaraa, mitä oli Papasturilla, mutta vaan niin kuin ihan toisenlaisessa skaalassa. Ja Atlantti oli tosi lempeällä tuulella tänään, eli oli oikein mukava ylitys meille.
Tää tyyppi pinkoi tuota tietä pitkin aivan täysiä meitä kohti ja halusi tulla leikkimään. Valitettavasti kepit oli vaan ruohon pätkiä eikä ne lentänyt kunnolla. Fair Isleilta matka jatkui täydellisissä olosuhteissa kohti Orkneya. Orkneyllä ollaan päästy leikkimään vuorovesien kanssa oikein urakalla. Täällä pitää ajoittaa tulemisensa ja menemisensä niin, että on myötävirta. Täällähän sanotaan, että aloittelijat purjehtii takaperin. Tämän takia matkustetaan, koska Skara Brae omalla veneellä pääsee katsomaan neoliittisten tyyppien asujaimistoa. Hyllyt, sängyt, laatikot, kaikki. Kyllähän sitä jossain pitää omia kivikokoelmiaan säilyttää.